No niin, jatketaan tätäkin eteenpäin. Eli tällä kertaa Pyramid Head ja Possu tai Piggy. Miksi haluatte sanoa Pipsa? Ihan vitu sama. Me aloitetaan Pyramid Headillä. Tää on aika mielenkiintoista. Nämä kesti melkein yhtä kauan. Molemmissa kesti. Tää on Pyramid Head-peli kesti 10 minuuttia, 10 sekuntia ja Possu-peli kesti 10 minuuttia, 11 sekuntia. Eli sekunnin kauemmin, mutta sitten taas se loppu screen siinä saa tulla sekunti, mutta joo. Aloittaa Pyramid Headistä, me laitan vähän volume kovemmalle, että me kuule vähän paremmin. Ja joo, me aloitan tästä Pyramid Headin, mun perkit on näköjään. Drilling Tremors, Dragon's Grippi, onks tuo Trail of Torment ja sitten Haunted, eli Haunetista tulee se one hitti. Sitten Dragon Script ja Trail of Torment, kun potkii geneä, ja sitten Drilling Tremors. Tietysti, ettei ne pääse korjaamaan silloin, kun nostaa jonkun. Niin joo, me meni heti toiselle puolelle mappia. Me yleensä tykkää Pyramid Headille pelata sellaisia paikkoja, mistä ne niinku yleensä juoksee. Niin me laitan niihin ton trailin. Ja sitten siinä me pystyn sitten saamaan ne niihin treileihin ja saan sitten laitettua niihin häkkeihin ja sun muita. Ja me en koskaan oikeastaan tee sellainen, että me jätän sen siihen viimeiseen moritan tai minimoritan. Me yleensä jos se juoksee toisella kerralla tai niinku yhden kerran koukussa ja juoksee siihen, me laitan sen häkkiin. Joo, tossa me potkittaa geneä, koska mulla hävisi syke ja me saan myös samalla Dragon Scriptin aktiiviseksi, että jos joku menee koskemaan siihen puolen minuutin aikana, niin siltä tulee expose. Tästä lähti Steve perään, Steve lähtee nostaa tota loorita, me pääsin lyömään tossa. Ja nyt se nostaa sen loorin, ja sit se jää itse kiinni. Sit tuli ottaa hitti, se luuli, me lähden varmaan tunneloimaan, mut en me lähtenyt. Aika hyvä alku, että näin on vielä geneen saanut käyntiin, ja sitten mulla on jo kaksi koukutusta, ja nyt me pääsin vielä potkiin tätä. Mulla on vieläkin Haunetti aktiivinen. Steve käytiin nostaa. Mulla on siinä ikkunalla. Ja sitten mulla on tossa vaja-ikkunalla nuo trailit. Dwight kävi nostaa. Se vetää näköjään palletialas. Ja se on helppo silloin osua, jos vetää palletialas. Nyt on Punishment of the Damned. Dwight nostetaan ja tällä kertaa me taidan viedä Dwightin basementtiin, koska me huomasin tossa, kun me nosti Stevie, että täällä on basementti, niin mä vittu viiä Dwight tänne, niin me pystyn vähän paremmin suojaamaan. Ja sellainen juttu, että nuo trailit ei pysy näissä portaissa. Ihan turha laittaa. Kannattaa vetää tälle, jos sä haluat jonkun basementti. Vedät ovelta ovelle. No tossa on kyllä palletti kaadettu. Mutta ovelta ovelle, kun vetää, niin se auttaa. Silloin ei häviä. Mutta jos sä laitat basementti portaisiin, niin ne häviää. Tuolla näköjään korjas Megi Genen. Me en tiedä mitä me tossa vittu nää klipali yhdessä. Me luulin, että se juoksee mut päin, mutta ei näköjään. Megi vie mut toiselle puolelle mappia, koska Dwight päässään sillä pelastaa, niin kuin se käytikin. Ja me kadotin tässä Megin, nyt me löysi taas jäljet. Ja sit me katsotaan, että jäljet menee tänne päin. Joo, mennään tonne basementtiin päin, koska Megi on juokse sinne. En me muuten olisi mennyt. Koska ei ole mitään järkeä tunneloida. Ja sit tässä me meni oikasi täältä ja katsoin, että loori on täällä. Niin lähetään looriin perään sitten. Ja tää on vähän loori paska homma, kun on Pyramid Head. Se ei voi oikeastaan mitään tehdä, kun se ei pääse vajaa sisään, koska nuo trailit on siinä. Nyt ne just hävisi ne trailit kyllä sen jälkeen. Ei kun ei hävinnyt vielä. Ne pysyy vieläkin. Ja nyt saadaan looriikin alakertaa. Niin tää meni aika vittu hyvin tällä hetkellä. 40 jäljellä. Ja siinä tuli jo Lordilla toinen vaihe. Pääsee potki tätä geneen. Ja nyt uudet trailit, koska nuo just hävis. Uudet vaan tohon oville, ovelle. Ja sit laittaa, no ei näköjään laittaa ikkunaa. Ja nyt tuli, noin. Sieltä mä kävin ottaa se haunti. Ja mulla on vielä tuo Dragon Script ja Trail of Torment aktiivinen, niin Steve ei tiennyt yhtään, että me oon tossa kukkula päällä.
se ei kuulu mun sykettä, niin se vaan juosi sinne. Ja sitten kun haudattiin vielä, niin exposed. Se on Stevellä aika vittumainen homma. Mie en oikein tykkää pyramideja, mie en paljon pelaille, sen takia työ näette nuo perkitkin. No, ne on itseasiassa kaikki kolmesta sun, mutta nuo vissiin aina mun kolmesta sun perkit. Onneksi mie on löytänyt nuo, ja nyt mie katsoin, että se kyllä nostaa looriin. Mie meni suoraan loori ohi, ja lähdin katsomaan. Se on tuolla kaapissa. Noin. Vielä oli haunetti aktiivinen. Ja häkki. Noin. Tossakin myös voin laittaa twaiti tonne basementin koukkuun ja sitten ensi kaadussa myös voin minimurittaa sen, mutta me yleensä laitan, jos on mennyt trailiin, niin silloin me kyllä laitan häkkiä, että tohon pallitelle laitettiin häkkiä. Pien traili, jos joku kaataa sen palletin, juoksee siihen palletille. Ja sit lähdetään tänne toiselle puolelle kattoo. Siellä on joku kusis Kiltsäkin. Ja siellä hänen juoksee White ja Lauri. Nyt me lähden Lauriin perään. Koska tää ei oo enää tunnelointia, koska me laitoin se Dwight-koukku. Tos me en tiedä mitä me oikein sekoitin tossa. Ja sit Lauri lähtee juoksemaan tänne kenelle. Ja sit me tiedä, tuo palletti, niin siellä on Lauri mais. Me toivon, ettei kukaan tuu nosta nopeasti, ettei kukaan tuu kaata pallettia. Ja tässä oli koukku vieressä. Lauri siihen ja sitten Dwight taitaa olla tuolla takana. Mutta siellä ei oikein korjattu yhtään. Ja me näen, että tota on korjattu tai tota ollaan korjaamassa. Koska Trilling Tremor se ei, tai se näyttää sen punaisena. Se muuten näyttää sen valkoisena, jos kukaan ei olisi korjaamassa sitä. Käydään potki, saadaan Dragon Scrippi ja saadaan syke pois. Mie en muista, onko tuo Trail Torment tuo perkki. Korjatkaa, jos ne on väärässä. Tuo osu tuuri Stevie. Mie vaan arvasin, ettei se double backkää. Sit se juoksee tonne hyppää ikkunasta. Noin. Se on menossa tänne. Tossa joku tuo palletti kaato sen. Tos mie vedin liian myöhään. Muu olisi pitänyt uskoa, että se kaataa se palletti. Ja sit se juoksee tonne palletille. Ja se kaatui sinne. Se ajatteli, että se ehti tehdä sama juttu, mutta tällä kertaa me oli ajoissa. Tuo koukku on poissa, koska me laitoin Lauri siihen, mutta me huomasin, että tuo takaa on toinen. Ja me ei tiedä, että Dwight on tuolla sirkuksen korjaa gene. Niin me lähden sen jälkeen sinne. Noin, se sai se korjattu. Kaksi kuollut ja kaksi gene jäljellä. Nää aika hyvin korjaa kyllä gene sellainen, mutta nää on kyllä kuollut. Tai näiltä kaksi kuollut. Me näin molemmat täällä, mekin ja Dwight. Ja Dwight kääntyi ympäri, mekikin double backes. Dwight, en tiedä mitä tuo oikein teki, ja sit se jos muut trailii vielä kaiken lisäksi. Ja nyt se on moritettava sitten. Kunhan sen sama kaadettu. Sitten me kuulin mekin tossa vieressä. Kun me olin menossa Dwightin perään. Niin mä vittu lyhyä tätäkin, että saadaan tääkin loukkaantua. Ja tästä tulee mun ensimmäinen virhe, iso virhe. Me lähdin jättiin Dwightiin. Mun olisi pitänyt jatkaa mekin jahtamista, koska me kun lähden jahtaa Dwightiin, niin Dwight on kerran, niin jos se on ihan vitun kauas, niin mulla ei oikein mitään mahdollisuuksia löytää sitä enää. Tai no on mahdollisuuksia, mutta me tein tossa virheen, että me lähdin. Siis tää on hyvä, kun katsoo tälleen jälkeenpäin näitä pelejä, niin näkee mitä virheet tekee ja miten niin pystyy parantamaan sitä omaa peliä. Sinne se mekin meni korjaamaan. Se ei mennyt tohon, mutta ne sai silti sen maihin. Ja sit mä ajattelin potki tätä, koska mulla tulee taas undetectable. Ja nyt me pystyn etsiä Dwightin sen laitteen mulla sykettä. Ja me huomas, että se korjasi tonkinen. Äkki mekin tästä koukkuun, me tiiä, että se on jossain tuolla vajan luona. Niin lähetään sinne ettimään ja sit se tulikin sit vastaan. Mä en tiedä, se ei varmaan nähnyt. Kun me mekiä kannoin, se ei varmaan nähnyt. Tai niin se ei enää nähnyt siinä vaiheessa. Niin sit se vahingossa juosta on, kun se luuli meve kauemmas sen. Se koitti juosta vähän lähemmäs, että se pelaa BB kuin pois. Tossa me kadotin sen vähäksi aikaa ja sit se juoksee tonne ja noin. Ja mulla oli nuo addonit, mulla oli molemmat ruskeet. Ja sit Dwight lähti pois. Niin se olikin jo. Niin mulla oli mulla oli se, että traili pysyy vähän kauemmin ja sit tuo reach tossa
Punishment of the Damned on vähän isompi. Ja joo, Merciless Killer ja sit vaihdetaan possu. Ja tässä on nyt tää lataus vielä menossa. Possulla me on nykyään alkanut tykkää. Nyt kun me saa tohtorille kaikki perkit, niin me oli, tai alan laittaa possuja nyt pisteitä, että me saa sillekin nää kaikki perkit, niin possu me tykkää nykyään pelata, ja me tykkää käyttää niitä cooldowni, tai niitä, että pystyy sitä vitun dash attackia, mikä se nyt on vittu, sitä pystyy käyttämään. Suffocation Pit, tää on aika jeesmappi sellainen. Ja tässä huomaa, DVQ1, Brutal, Surveillance ja Poppi. Niin, ja yleensä tykkään sellainen, mikä heti kyykkyy, koska sit ne ei kuule musiikkiä, että me pystyn yllättämään me. Ja sit me tässä näin jäljet, me sit me huomaa, että mini meni tonne ja lyömään sitä. Sit meillä johtaa miniä. Ja noin, se kaatuu aika nopeasti. Ja me en tiedä, pitäisikö mulla tehdä sittenkin tästä tällainen turnaus. Se kummalla me pelaa paremmin, niin se menee jatkoon. Ja me tässä ihan videon lopussa sanoo, kumpi menee jatkoon sitten. Riippuu tietysti, kuinka paljon näitä saa genejä ja minkälainen mappi ja kaikki nämä muuttuu. Et siinä saatiin lyötyä villiin. Sitten me muistin, että ei vittu, mulla on poppi. No, käydä ekan tätä neijaa lyömässä, koska, tai nappaamassa itse asiassa, koska koska tuo vitu ne jäi lopettamista, sen olisi kannattanut lopettaa, koska me pääsin niin lähelle, että nyt me saan neijan koukkuun ja sitten me käytän sen popin. Me olisin muuta käyttänyt heti, mutta sitten kun neija lähti juoksemaan sinne, niin tästä buildista me tykkää pigillä, mutta sitten kun me saa kaikki perkit, niin sitten me otan kyllä vähän erilaisia perkkejä. Sitten me ajattelin, että se Bill juosi johonkin tänne, kun se juosi geneltä tänne. Sitten me huomasin, että se on korjattu geneen, mutta sitten näkyy vielä, että me lähdettiin sitä Billiä. Sitten me huomasin, että vittu, tää oli väärä suunta. Mutta täällä näkyy taas jälkeen, ja se on nostaa ton. Ja sitten se varmaan lähtee neijaan nostaa sen jälkeen. Niin sitten me tästä taisin kääntyä. Joo, me lähdin seuraamaan näitä jälkiä. Sitten me nousin ylös, koska ihan turhaan muu mennä kyykys, koska niin mini meni nostaa. Me tiesin, ettei minillä ole ainakaan DS. Niin. Tuo oli helppo kaato. Niin ambush attackki, niin me otin sen, että se käy vähän nopeammin kyykkyy ja sitten se on nopeampi se ambush ladan. Ja sit laitettiin mini toisen kerran ja me en silloin potkin tätä geneen, niin me ei pysty nyt potkista popilla tätä. Sitten me lähdin täältä etsiin, me en ollut vielä yhden ansalli laittanut jossain vaiheessa. Niin se oli mini. Nyt me saan Neja kiinni. Sitten mä ajattelin, no, laittaa Neela. No, en ajatellutkaan. Mä ajattelin vaan nostaa, että jos sillä on DS, niin se käyttää sen. Koska silloin, tai se olisi päässyt yritys, jos se on DS. Sitten me laitoin tähän vähän keskemmälle. Sitten me kuultu geneen. Okei, pokkitaan sitä heti. BBQlla ei näkynyt ketään, mutta sitten mä ajattelin lähteä katsomaan nämä toiset polkeneet, koska toisi on potkittu, niin ne ei varmaan niitä korjaa, niin sitten mä ajattelin lähteä katsomaan, jos ne korjaisi täällä, koska ei tiedä kummasta päästä ne korjaa. Ja vajaalla oli joku korjaamassa. Me menin sinne potkimaan ja sitten mä en huomannut ketään tässä, niin sitten mä ajattelin vittu lähetään takaisin. Katoin vielä taaksepäin, että jos se oli jossain reunalla piilossa olisi mennyt ikkunasta takaisin tai jotain sellaista, niin sitten olisi mennyt takaisin ja sitten ajattelin, vittu, no tossa tuo Neija ja Bill, niin lyödään tuolla Billiä mieluummin, koska emme halua tunneloida, ellei ole pakko. Neija sabotoi tästä koukun ja sitten tossa, jos mä olisin lyönyt, niin olisin lyönyt ohi. Sitten kun tässä doppelpäkää tähän Bill tuli jos tuohon ikkunalle, niin se oli helppo kaataa säätä, no se varmaan luuli, että me juoksi se perässä. Ja nyt on aika laittaa toinen ansa, koska nuo ei ole saanut yhtäänkin, niin ne tulee saamaan ihan kohta varmaan yhden, niin sitten vittu laittaa toinen ansa.
Tuli siihen koukkuun. Sitten me kuulin, että tuolla toisen puolella joku se skill checkkejä koko ajan. Ja sitten me lähdin sinne tai... Niin, se kusin skill checkkejä tossa pitu boksilla. Sitten me lähdin etsiä sitä villiä täältä, että missäköhän vitussa se on. Ja nyt se... Mennäkö ja kuul tota silloin, kun me pelasi. Nyt me kuulit, että se just sai etittyä se ansa, mutta ei niitä kannata kuitenkaan tunneloida, kenellä on ansa päässä. Tietysti tässä vaiheessa on ihan hyvä tunneloida, mutta nyt esim. Lähti mini käyntiin tuo timeri. Ja sitten tossa toinen Bill, se oli näköjään mini, mikä se oli. Tuo oli ihan liian aajuisin tuo ampus. Mä en tiedä, mitä vittua tuo Bill oikein ajatteli tossa. Ja sitten se ei edes nostanut se kaveri. Ja sitten me pääsimme täältä kuitenkin sen perään. Sen olisi kannattanut nostaa, koska se jää muutenkin... Niin me en tiedä, mitä me tosta, me koitin jotain vitu hienoa saatana lyöntiä, mutta siitä ei tullut yhtään mitään. Sitten saatiin ampussi tosta. Ton takia me tykkää tosta, että se käynnistää sen nopeasti se ampussi, koska... silloin me pystyn just tekemään tolleen ikkunalle se leikki siinä. Ja toiselle Billin lähti ansa päälle, koska... Siinä käynnistyi se gene silloin, kun se oli koukussa. Mun pitää joskus tehdä varmaan pelin vittumaisen bildi video täällä possulla. Uskokaa tai älkää, mutta pelin vittumaisen bildi on possulla. Niin. Joo, sit meille meni kyykky ja lietti täältä, kun kaikki on noista loukkaantuneita, niin se on helppo. Tos me katsoit, Billin luvittu ansa päällä. Ihan turha mun lähtee jahtaa sitä. Nyt me kuulen neljän täällä. Aaron Will kannattaa olla, ettei pidä noin kovaa häntä kuitenkaan. Neljän kuuli tuolla ja sit ei muuta kuin neljä koukkuu. Koppi on taas aktiivinen. Tässä etsi seuraava uhri. Toiselle pillulla ansa vieläkin päällä. Silloin vitummoiset paineet, käykö se bokseilla, käykö se auttamassa, korjaako se genee. Sen on vähän pakko käydä bokseilla, niin me on saanut yhden pois kokonaan korjaamasta näitä genejä. Ja sitten toisen, tai yksi korjaa genejä, yksikin etsii nyt. Nyt on kaksi tyyppiä pois, ketkä ei korjaa yhtä genee. Niin, tää on mulle hyvä. Ja sitten me katsotaan, että täällä on Bill. Okei, lähdetään toiseen suuntaan. Täällä on toinen Bill, joo. Sitten me huomasin Minin tossa, otetaan Mini kiinni. No molemmat tuolla, sitten näytti uudestaan mennä, vittu, me vittuu siitä. Sitten me uudestaan taas, koeta sellainen, ettei ne mene sinne. Nostaa äkkiä Mini, laittaa äkkiä Mini koukkuun, sillä toisella timer ihan vitun loppuus. Toisella on jonkun verran mennyt. Siitä äkkiä Mini koukkuun, sitten kyykys takaa, sitten se timeri kuitenkin liikkuu ja sitten sen on pakko lopettaa se. Sitten me katsotaan, että se on tuolla. Toinen Bill juoksee tuonne toiselle boksille. Me meni sen luokse. Se lopetti. Sen on pakko juossa. Sitten äkkiä tuonne toiselle boksille, koska toinenkin ottaa maski pois. Se taas lopetti. Mennään tuohon vähäksi aikaa. Annetaan yksi tunni tosta. Sen jälkeen takas kyykkyy ja toiselle boksille. Ja sinne se kuoli. Ja sit vittu hatchet spawnus vielä tähän viereen. Sit tuo Bill ei tajunnut mennä sinne. Niin sitten ei muuta kuin hatchet kiinni. Ja sit leikitellään tässä tän Billin kanssa. Ettei tää pääse tonne boksille. Se menee timeri koko ajan eteenpäin. Koska on kyykys. Niin. Kyllä näistä. Me ei sanonut possu menee jatkoon, koska Pyramid Hill tuli vitu hyvä peli. Mutta ne sai enemmän genejä, ja siinä oli ihan ok mappi Pyramid Hillille. Ne olis saanut enemmän tässä kuin yhden genen. Nää sai yhden genen, ei kun kaksi genen sai. Ja Pyramid Hill pelissä ne sai vissi kolme. Me en tarkalleen muista. Mut tässä me vaan leikitteli loppuja. Kuuntelin, että nyt on timeri taas. Koko ajan enemmän. Ja sit me meni tähän ja sit me ajattelin, no, ihan vitu sama. Me voi kuitenkin noussa, koska jos me en liiku mihinkään, niin ei tuu chase. Ja sit me vaan nyökkäsin sellainen, joo, sieltä tuut kuolemaan. Et me suhtuu löymään.
Et aika hyvät pelit, mutta kyllä mä sanon, että Possu voittaa tän, koska Possu meni paljon paremmin tää peli. Että joo, ensi kerralla katsotaan mitkä tulee, mutta tässä oli nämä kaksi peliä. Annetaan tää peli mennä tässä loppuun ja sitten täällä video purkkii tästä.